Ikuisen kesän maa, Florida, missä Amerikan miljonäärit viettävät talvilomaansa. Osaavat ne siirtolaisetkin iloa pitää. Tässä heillä on piknik Aavanmeren rannalla. William Kolehmainen voittaa varmasti juoksukilpailun, missä mukana on myös muun muassa tohtori Suominen, känsämaratonariksi mainittu. Etelän aurinko näyttää pistävän pahemmin kuin Pohjolan aurinko. Ammekylpyjä 4 päivässä, määräsi tohtori. William Kolehmainen saa ensipalkinnon 3 kookospähkinää. Hyvä kakkonen saa samoja 2. Ja tohtori Suominen saa 1. Auttoipa hyvä hoito Jumbonkin saaliin jaolle.